Nyt korporaatiossa olemme saaneet häkellyttävää äänimateriaalia käyttöön puheesta, jota koskaan ette varmaan uskoneet jalkaväenkenraalin pitävän. Arvoisat sotiemme käpykaartilaiset, suomalaisen korpisotulin ylevin arvo on rintamakarkkuri. Teidän kontribuutionne Suomen luonnon marjojen tutkimisessa on ollut korvaamaton. Karjalan metsä on hyvä maa meille suomalaisille. Kun marja syödään metsässä, kuuluuko siitä ääni, jos käpykaartilainen sen syö? Ei tietenkään. Piilossa siellä kuusen katveessa hiljaa mutustellen se tapahtuu. Suomen kansan ratkaisuhetkillä kesällä 1944 yksikään marja ei jäänyt poimimatta. Olkaa ylpeitä perinnöstänne Lapinjärven Sigmari-prikaati. Teissä lepää Suomen kulttuurisen kirjon tuleva voima. Te tuotte uuden Euroviisuvoiton, teette tulevan kolmikerjäämisen talkshow ja kirjoitatte runoja. Arvoisat rintamakankkurit, hyvät käpykaartilaiset, arvon kallio- ja ilmaisutaidon lukiolaiset. Lepo!